Terve ja tervetuloa Jukolan mallisuunnistukseen. En tiedä, onko tämä mikään virallinen mallisuunnistus, mutta mallisuunnistuksena meidän seuravalmentajat meille myi, niin mennään sillä. Eli maastona on taas legendaarinen Mannilan Risumaa, viralliselta nimeltään Sydänmaa. Ja tämä rata oli tämmönen joku noin 3 kilsaa, olisiko vähän reilu, ja tarkoitus oli juosta tää jotenkin reippaasti. Itse menin sellaista mukavaa VK-vauhtia, osa meni kisavauhtia ja osa sitten ihan kevyesti. Mutta tämä oli tämmönen viimeinen kalibrointi tänne Mikkelin maastoihin ennen Jukolaa, 2 päivää ennen kisaa. Ykkösväli oli heti tämmönen vähän ehkä huonokulkuisempi. Alku oli tollanen pikku risukko ja sitten vielä vähän kivikkoa päälle, mutta ei tässä oikeastaan voinut sitä mitenkään välttää. Et pakko oli vaan mennä tästä suunnilleen viivaa pitkin. Tässä oli sellaisia tosi selkeitä kohteita, eli suunnistuksellisesti tämän pystyi kyllä tekemään aika helpoksi. Ei tarvinnut hirveästi lukea karttaa tuolla, mikä oli ihan kivaa, kun oli niin vaikea kulkusta. Eli ensin oli toi aukon kulma, sitten toi iso mäki oikealla. Sitten tää suoalue oli tosi selvä, jonka jälkeen kun nousi tämän yliin, sitten tuli vielä tuonne pikku notko ja sen jälkeen toi laakea rastimäki. Eli muutama iso kohde vaan ja kompassisuunnan pitää koko ajan, niin ei tarvi hirveästi tämmöisellä välillä lukea karttaa. Nyt tiesi, että on tässä notkossa suunnilleen. En tiennyt ihan tarkalleen sivusuunnassa missä kohti. Koitin vähän vilkuilla, että näkyykö noita kiviä. Mutta eipä sillä niin väliä, että jatketaan vaan tonne mäen päälle. Sieltä mäen päältä sitten kyllä löytää noiden kivijonoa pitkin rastin. Huomasin tässä, että tulinkin just sopivasti tähän ihan korkeammalle kohdalle ja sitten aloin tuolta vasemmalta katselemaan noita kiviä ja tiesi, että rasti tulee siinä kivijonossa jossain kohti vastaan. Et mä en sitä niin tarkkaan lukenut, olisi ehkä voinut, koska tein tähän tämmöisen vähän turhan kaarroksen, kun näin sitten lipun tuolla kauempana. Kakkoselle alku oli vähän tämmönen kompassipainotteinen, että ei ollut mitään selkeitä kohteita, josta olisi suunnan saanut, niin piti vaan kompassisuunnalla lähteä. Ja sitten tiesi, että toi rastimäki on kyllä niin selkeä, että se tulee vastaan. Ja toi kivikin tuossa viivalla näkyy tosi kaukaa, niin siitä tiesi, että on ihan oikeassa suunnassa. Ajattelin, että ei varmaan kannata liian aikaisin lähteä kiipeämään tätä mäkeä ylös. Että tuolla rinteessä voi olla aika hidasta, niin halusin mennä vielä vähän aikaa täällä mäen alapuolella. Tässä oli jo jonkin verran uraakin. Oli tiedossa, että nämä meidän reenirastit on noita järjestäjien tarjoamia rastipisteitä, niin ties, että jos täällä tämmönen ura menee, niin se melko todennäköisesti vie rastille, että niitä pystyy välillä jonkin verran hyödyntämään ja sekin oli ihan hyvää harjoitusta Jukolaa varten. Itellä nelososuus, niin siinä ei ihan hirveästi välttämättä rasteille meidän uria, kun se todennäköisesti ainakin vitososuuden kanssa hajonta pari vasta. Niin voi olla myös sellaista, että urat menee vähän väärääkin suuntaan sit kisassa. Mutta kolmoselle oli oikeastaan tarkoitus mennä suoraan tuohon jyrkänteen päätyyn ja ihan viivaa pitkin rastille, mutta sitten tämä kuvioraja alkoi vetämään puoleensa. Tässä oli niin hyvä juosta ja jotenkin en vaan malttanut vastustaa sitä ja juoksin tänne melko alas. Ja sitten ajattelin, että no, ehkä mä nyt menen sitten ton pikkulammikon oikealta kiertävälle reitinvalinnalle, jota mä olin myös aluksi vähän miettinyt. Eihän tässä oikeasti ole mitään syytä kiertää mitään, että suoraan tai olisi pitänyt mennä. Jotenkin vaan alussa ei vaan tullut lähettyä sit suoraan. Ja tiesin kyllä, että en ole menossa suoraan, mutta no, lähdin sitten tälle
toiselle valinnalle, mitä oli aluksi miettinyt. Tässähän oli vähän kyllä huono valinta siinä mielessä, että suoralla reitillä olisi ollut ihan yhtä paljon tiheikköä ja tällä kierrolla ei saa sitä nousuakaan. Itse asiassa suoralla valinnalla olisi ollut varmaan jopa vähän vähemmät tiheikköä. Ei tässä mitään järkeä ollut, mutta tulipahan lähettyä. Tässä oli selkeä toi just tuossa oikealla puolella oleva pieni mäki. Tiesi ihan tarkalleen missä menee ja sit vaan yritin tähdätä tästä tonne järven oikeaan reunaan. Periaatteessa tosta suoltakin olisi voinut vielä taittaa tonne suoralle reitin valinnalle, mutta en sit sitä tehnyt. No, tässä oli ihan hyvää kulkusta pätkää hetken aikaa ja jotain tuossa kartasta tarkistin, niin en tiedä mitä, koska tää oli aika selkeä tää nenä, jossa oli noin 3 kiveä. Rastiotto oli suunnitelmana vaan mennä tosta lammikon kärjestä ihan kohti suorasti tonne rinteeseen ja siellä oli tarkoitus jättää toi ensimmäinen korkein kohta vähän oikealle ja mennä tosta ton pienen suonotkon reunaa ja sitten tuossa rastiympyrän reunalla on noin pari kiveä, niin ajattelin, että ne vois olla hyviä kohteita ja tuolla on varmaan ihan hyvä näkyväisyys, niin voi rastipistekin näkyä aika kaukaa. Tossa oli toi kivi, se oli hyvä kohde siinä, pystyi sen vilkaisee tosta kartaltakin ja sitten alkoi näkymään tuolla toi suonotko, niin lähdin sitten kiipeämään sinne päin. Toi korkein kohta tuossa oikealla oli tosi selkeästi, nyt ei näy kun mä luin tuossa karttaa, mutta nyt kun vähän pää nousisi, niin näkisi yleisökin. Toi suo näkyy tuolla, tai en mä tiedä näkyykö suo, mutta toi suonotko oli tommonen vähän pusikkoinen, niin se oli tosi selkeä. Ja sitten aloin tuolta kaukaa kattelee, että näkyykö noita kiviä. Niissä oli vaan jotain vähän hämärää, että toi kivi tossa vasemmalla, mihin mä just katoin, niin sitä ei tainnut olla kartalla ollenkaan. Niin mä vähän ihmettelin, että mikä kivi se on, koska olisi joten kuvitellut, että se olisi ollut kartalla, mutta sitten aika äkkiä tajusin, että joo, että ehkä sitä ei vaan oo. Ja tuolla näkyykin toi rastin vieressä oleva kivi ja toi pieni kumpare, joka on rastipiste. Vilkasin vähän lähtösuuntaa. Tähtäsin tonne tuplakiveen. Ne näkyy tuolla kamera oikeassa kulmassa nytte. Ei näy enää. Ja ajattelin, että niitten vähän vasemmalta puolelta kun meen, niin saatan osua tuolla tiheikössä tuohon valkoiseen kaistaleeseen, joka nopeuttaisi ehkä matkantekoa hieman. Ja tästä huomasin, että tämä valkoinen kaistale oikeastaan lähteekin jo tästä, että se oli yllättävänkin selkeä, kun osuu siihen just oikeaan kohtaan. Mutta reitin valinnasta sen verran, että ajattelin, että tämä alku varmaan kannattaa mennä tonne tielle asti ainakin just tästä melko suoraan, että turha tonne vihreäseen rinteeseen on lähtee vasemmalle. Ja sitten vähän rastivälin loppua mietin, että pitäisikö vaan puskea suoraan ton mäen yli vai lähdenkö kiertämään. Mutta sitten ajattelin, että kyllä toi kierto voisi olla ihan fiksu, että kuitenkin noi jyrkät rinteet ja tommonen vähän vielä pusikkoinen versio, niin voi olla melko hidasta. Ja tuolta vasemmalta kun kiertää, niin toi ojan ympäristö näyttää sellaiselta aika hyväkulkuiselta omaa silmää. Tästä löytyi hyvin tää valkoinen metsä ja tässä oli mukava lasketella alaspäin tätä rinnettä. Sopiva helppokulkusta metsää ja
kuvioraja vasemmalla ohjasi oikeaan suuntaan, niin ei ollut mitään hätää siinä. Tuolla alkoi vasemmalla näkymään toi pieni kumpare. Kameralla sitä ei nyt oikein vieläkään näy, mutta silmää se näkyy melko kaukaa. Ja tässä oli vielä tää ojakin varmistuksena, niin tiesi, että joo, nyt ollaan just oikeassa kohdassa. Ja tuun tuohon tien mutkaa suunnilleen ja sit vaan tietä pitkin tonne suon päätyy asti. Ollut vähän viime videoiden kommenteissa havaittavissa sellaista pientä huolestuneisuutta, että miten sillä Jukola viestissä pärjää, jos tämmönen oikea suunnistajakin on ihan sekaisin, niin pitää ehkä vähän rauhoitella, että ei se välttämättä mitään niin erikoisen haastavaa tule olemaan, että kartta on varmasti hyvää ja selkeitä mäkimuotoja, niin kyllä sieltä varmasti jokainen ehkä kotia löytää. Tää reenimaasto vastaa vielä vähän paremmin ehkä sitä kisamaastoa kuin ne pari edellistä videoa. Mutta tästä lähdin nyt sitten metään puolelle ja ajattelin, että ei kannata varmaan tota viimeistä nyppylää enää kiertää, että tästä ei tarvinnut nousta kuin joku yksi käyrä vaan ja oli ihan mukava tämmönen välikkö mäkien väliin juosta. Sitten aloin vähän taittaa tonne oikealle päin ja tiesi, että ojaa siellä kuitenkin tulee vastaan, niin pystyy aika huoletta juoksee tässä sinne päin ja rastiottoakin on tosi hyvää toi oja ja sitten siellä on vielä tommonen kuviorajakin ennen rastia ja pientä käyrämuotoakin siinä rasti ympärillä, niin oli semmonen luottavainen olo tohon rastiottoon. Menin just ojaa yli. Sitten ajattelin, että juoksen tässä vasemmalla puolella suunnilleen ojaan suuntaisesti siihen asti, että tulee taas ojaa vastaan. Ja sitten vähän sen jälkeen katsoin, että mistä löytyisi sellaista hyvää linjaa. Ajattelin, että toi kuvioraja on varmaan tosi selkeä, kun se tuolla rastin jälkeen on ainakin niin selvää, että eiköhän se näyttäisi vähän ennenkin rastia. Sitten tuli oja vastaan ja alkoi tuolla edessäpäin näkymään toi suoalue, vähän se metsä painuu vähän sinne päin. Niin noi on välillä aika helppo nähdä yllättävän kaukaa. Sitten lähdin ylittämään suota. Sitten aloin vähän ihmettelemään, että mitä se risukko täällä on ja katsoin, että rastikin näkyy jo täältä asti, mutta sitten muistin, että jossain reeniohjeessa oli jotain mainintaa, että täällä on jotain uutta hakkuuta jossain kohti. Ajattelin, että tämä on varmaan sitten se. Mutta lippu näkyy kyllä tosi kaukaa, oli just oikealla puolella kiveä ja kivikin oli tommonen yksinäinen ilmestys tuolla keskellä avointa hakkuualuetta, niin ei mitään ongelmaa. Sitten rastilta lähössä, niin oli helppo, kun näkyy toi seuraava mäki heti rastilta, niin pystyi vähän siihen tähtäämään. Mä en kiveä tuossa vasemmalla edes suunnistaessa lukenut ollenkaan, että se olisi ollut hyvä kohde kanssa, että siitä olisi saanut tämän suunnan tarkistettua ihan 100 varmasti. Mutta tästä mä sitten vaan jatkoin kompassisuunnalla ja luotin, että toi seuraava mäki kyllä tulee vastaan, että siihen osuu väkisinkin. Ja se mäki alkoikin näkymään jo täältä. Vähän mietin, että olisiko lähtenyt kiertää tätä mäkeä vasemmalta, mutta sitten ajattelin, että en nyt ainakaan enää tässä kohtaa, kun on tullut jo viivaa pitkin tänne asti. Ja täältä mäen päältä on varmaan melko helppo ottaa toi rasti. Koitin vaan pitää suunnan tosta mäen korkeammalta kohdalta. Sitten aloin etsiä, että missä se kivi muuten onkaan. Ei mennyt kiveä näkyä missään. Ja en olisi kiveäkään varmaan edes
tajunnut, mutta sitten näin rastilla olevan paperilapun varmaan ekana. Ja joo, siellähän se on. Ei ollut mikään ihan massiivinen kivi toi ja oli vielä just tuolta ylältä päin varsinkin aika huomaamaton. Rastilta lähtö oli helppo, kun oli tää mäkimuoto tässä, niin se ohjasi aika hyvin. Siirryin vaan tonne mäenhuipun toiselle puolelle ja tästä vaan kohti seuraavaa mäkeä. Halusin nähdä ton ison kiven, joka on rastiinpyrän reunalla. Ajattelin, että menen siitä vierestä ja sit vaan nouse ylöspäin, niin rasti tulee vastaan. Ja se iso kivi näkyykin täältä asti hyvin. Sitten pystyi keskittyä siihen, että etti tältä risukosta hyvää juostavaa väylää. Mietin tossa jo kiivetessä vähän seuraavan välin reitin valintaa. Siinä oli vähän vaihtoehtoja kanssa. Tää oli kyllä hyvää rataa, kun ihan muutaman kilsan rataa vaan, mutta oli pari ihan hyvää reitinvalintaväliäkin mahtunut siihen. Ja sitten myös tämmöistä aika Jukolan viestimäistä väliä muutenkin, niin oli varmaan aika hyvä valmistautuminen. Varsinkin just nelososuudelle, kun siellä varmaan tulee olemaan tämän tyyppistä suunnistusta aika lailla. No lähdin sitten kiertää vähän tätä mäen huippua. Ajattelin, että tässä pitää vähän kiertää kuitenkin, kun on noin jyrkänteet tuossa vastassa. Ja lähdin sitten tänne oikealle päin, kun ajattelin, että haluan kiertää isoa mäkeä oikealta. En ollut ihan varma vielä tässä kohtaa, kierränkö kokonaan vaivaa tuosta osittain. Mutta ainakin alkuväliin tarkoitus oli mennä tästä vähän oikean puolelta. Tässä oli muuten hyvä tämmönen ajoura, joka vei tänne mäen alle aika mukavasti. Mutta joo, tarkoitus oli tästä mennä vähän osittain näitä vihreitä ja osittain valkoisia pitkin tonne seuraavan mäen reunalle ja siinä sitten vähän miettiä, että kiertää kokonaan vai ei. Tulin tässä pikkasen enemmän oikealle, kun olin suunnitellut, kun se ajoura oli niin hyvä juosta. Mutta sitten kuitenkin siitä huolimatta mä tästä jatkoin vähän niin kuin sellaisella suunnalla, joka olisi pitänyt olla, jos olisi ollut tuolla Valkoisen metsän kulmassa. Eli olin niin koko ajan pikkasen liian oikealla ja sitten mä ajauduin tänne aika pahasti tänne mäen rinteeseen, että tässä tuli vähän ylimääräistä nousua ja ylimääräistä matkaa tällä vihreän puolella. Et siinä olisi ehkä pitänyt vaan tuolta edellisiltä jyrkänteiltä melkein mennä tonne valkoisen kulmaan asti ja siitä sitten katsoa, että meneekö kuviorajaa eteenpäin vai oikaiseeko vihreän läpi, mutta nyt mä tulin tänne melkein mäen huipulle asti. Tää oli vähän huono rastiväli multa. Osittain tämän alun takia. No mä kuitenkin tajusin siinä, että tuli noustua vähän liian ylös ja lähdin sitten tosta korjaamaan ja Valkoinen metsä aukesikin sitten tässä mukavasti. En ollut vieläkään päättänyt, että lähdenkö kiertää kokonaan mäkeä, mutta tässä meni tämmönen ura, niin ajattelin, että seurataan tätä uraa nyt ainakin hetken aikaa, katsotaan mihin menee. Sitten ura lähti vähän tonne oikealle, mutta sitten jotenkin mulle tuli semmoinen fiilis, että ei mun kannata mäkeä sieltä asti kiertää. Ja lähdin tästä suoremmalle vaihtoehdolle. Halusin nousta just tosta vähän niinku mäenhuippujen välistä tonne ylös ja tuolla vasemmalla näkyy toi isompi huippu aika selvästi. Se oli niin jyrkkää tommonen vähän kalliorinne. Ja tässä alkoi hahmottumaan tää notkokin, josta oli tarkoitus nousta tonne ylös. Ja tässäkään ei ollut vielä ihan varmaa reitinvalintaa tonne välin loppuun.
Tuossa oli oikeastaan 3 vaihtoehtoa. Yksi vaihtoehto oli, että olisi jatkanut tässä mäkien välissä tonne oikeastaan viivalle asti ja sieltä sitten loppuviivaa pitkin. Sitten yksi vaihtoehto, että menen tästä niin kuin suorinta mahdollista reittiä rastille. Ja sitten 3. vaihtoehto oli, mitä lähdin sitten toteuttamaan, oli, että juoksen tästä mahdollisimman suoraan tonne tielle, sitten tonne rastiviivaalle tietä pitkin ja siitä rastille. Mutta luulen, että paras olisi ollut vaan jatkaa tästä suoraa tie yli kohti rastia. Ja tästä tuli vähän rastiväliä sekä alussa että lopussa tämmöisiä pieniä epäoptimaalisia reittejä. Et sinänsä ihan niin kuin homma periaatteessa hallinnassa koko väliin, mutta sitten kuitenkin tällä välillä varmaan tuli aika paljon tappioa just noitten alun ja lopun takia. Pääsin tielle ja sitten vaan tietä tonne tien mutkaan asti. Tai olisi sen takia ehkä kannattanut vaan jatkaa tuosta suoraan mettää, koska tuolla tuonne ihan ensimmäisen tiheikö toisella puolella olisi ollut tuollaista tosi laakeata valkoista metsää, joka olisi varmaan ollut aika hyvää kulkusta. Ja sitten kun täältä tulee, niin tulee vähän tällaista ylös alas käyrää enemmän. Ei tämä nyt mikään ihan huono valinta ollut, että tämmönen varma viestireitti. Toki olisi tuolta suorempaakin ollut aika varma, että toi oikealla puolella oleva tummanvihreä tiheikkö ja kuvioraja olisi kyllä ohjannut rastille sieltäkin aika mukavasti. Aloin sitten täältä katsomaan, että on muuten jyrkkä mäki tossa, mikä pitää nousta. Ja oikeastaan sen mäen jyrkkyydenkin takia olisi voinut olla parempi mennä tuolta enemmän oikealta, vähän suoraviivaisemmin. Olisi päässyt vähän loivemmin nousemaan tämän mäen, mutta toisaalta, jos menee mäen jyrkästi ylös, niin se on nopeasti ohi. Piti vähän konttailla tässä, että ei ihan pystynyt pitämään juoksuna tätä tekemistä. Tämä oli aika turvallinen vaihe rastiväliä, kun tiesi, että toi hakkuaukko tulee kuitenkin vastaan, niin kunhan vaan pääsee tonne mäen päälle, niin se sitten palauttaa kartalle ihan tarkalleen ja sieltä aukon kulmasta on enää lyhyt putti rastille tuon kiven kautta. No nyt tultiin tähän aukon kulmaan ja sitten vaan tonne seuraavaa kulmaa ja siitä kohti rastia. Halusin nähdä ton kiven tuolla vasemmalla. Taisin nähdäkin sen. Olisiko se nyt jäänyt tuohon karttapalaan alle. Sitten katsoin, että toi rasti on varmaan tässä tämän seuraava tihealueen takana. Katsoin kartalta, että siinä on jotain tiheikköinen rastia. Ja katsoin, että joo, tässä on varmaan tää rastikumpare. Mutta lippu oli kyllä tosi vasemmalla, että tässä oli joillain tullut vähän virhettäkin, kun oli tullut tuolta oikealta, että ei ollut ihan meinannut uskoa. Että kyllä se rasti sieltä tulee. Tää oli tämmönen vähän keskimatkatyyppinen väli sitten. Oikeastaan ainut kohde, jonka tällä välillä halusin nähdä, oli toi iso kivi tossa rastiympyrän reunalla. Tiesi, että siinä kun on kohdallaan, niin ei oikeastaan voi mennä rastista ohi. Että tollanen jyrkänne, jossa noi käyrät on niinku ensin molemmilla puolilla vähän kauempana toisista ja sitten tulee vielä lähelle toisia tuossa jyrkänteen kohdalla, niin tiesi, että se on varmasti aika selkeä. Että sen täältä yläkauttakin kyllä näkee.
tästä meni vähän tämmöistä uraa. Ura meni vaan ehkä pikkasen väärään suuntaan, mutta sitten mä aloin hahmottaa sitä jyrkännemuotoa tuossa oikealla ja lähdin kääntämään sitten sinne ja sieltähän se rasti paljastui. Sitten enää loppukiri maaliin. Tästä heti vaan ylös jyrkänteen vierestä ja koitin vaan saada tarkan suunnan tonne polun mutkaan. Tuossa vasemmalla oli vähän tuollaista kumparetta. Sitä mä en sillä hirveästi noteerannut, että oikeastaan vaan kompassilla lähdin kohti polkua ja sitten katsoin, että se on muuten tuolla se polku, että olin menossa vähän liian vasemmalle kuitenkin. Tai ihan oikein suuntaisesti, mutta kun tuosta rastilta lähti vähän vasemmalta nouseen, niin ei ollut ihan osannut sitä sitten korjata, mutta joo, siinä on maali ja nyt ollaan valmiita Jukolaa, toivottavasti olette tekin. Kiitos kun katsoitte videoa ja nähdään seuraavassa.